Keskiympyrän haastattelussa on Magnus Baane, Interin maalivahti, ja sä oot syntynyt 1979 tuolla Kaarinassa. Minkälainen paikka se on? Se on hyvin rauhallinen, aika pieni paikka. Siellä on ollut hyvä kasvaa, turvallista ja kaikki palvelut ja kaikki tämmöistä on ollut siinä saatavilla. Ja helppo oli mennä futiksen pariin siellä, että kaikki kaverit pelasivat, niin sieltä sitten lähti, aina peliura lähti käyntiin. Niin, milloin sä aloitit sun peliura? No olisinkohan mä ollut 6, kun mä olin ensimmäistä kertaa joukkueessa mukaan. Tietysti paljon aikaisemmin sitten, niin on tullut pelailtua ja näin päin pois, mutta tosiaankin niin ensimmäistä kertaa joukkueeseen 6-vuotiaana ja varmaan silloin jo ekassa pelissä, niin mut laitettiin maaliin, että sillä tiellä ollaan. Niin, onko ollut muita pelipaikkoja kuin maalivahti? No ei varsinaisesti. Olen joskus ollut kenttäpelaajana jotain muutamia matseja, mutta se oli joskus 15 vuoden ikäisenä, mutta kyllä se pääpelipaikka on ollut maalivahti. Mikä oli se paikallinen seura, missä sä sitten pelasit siellä Kaarinassa? No se oli Koriston kyläjoukku, että sielläpä ollaan asuttu silloin pienen ja vanhemmat asuu siellä edelleenkin. Että sieltä se kaikki lähti ja sitten sen jälkeen niin Kaapoon muutamaksi vuodeksi ennen kuin sitten siirryin Interiin. Niin, sä teit debyytin Interissä 1999. Minkälaisia muistoja siitä? No se oli tietysti jännittävää. Jos sen väärin muistan, niin oltaisiko pelattu Jatsia vastaan täällä. Hirveästi ei osunut porukkaa siihen peliin, että sitä yleisö ei tarvinnut jännittää. Mutta oli se hieno ja jännä tapahtuma ja voitettiin peli 3-0 ja oma peli meni hyvin vielä, niin kyllä mä sen aika hyvin muistan. Sä oot pelannut myös Interin junnuissa, eikö näin? Joo. Milloin sä sit siirryit tänne Turkuun asumaan? No mä muutin itse asiassa Turkuun vasta, olisiko ollut Intin jälkeen, että mä olin parikymppinen siinä vaiheessa, että siihen asti sitten niin asuin kotona. Kyllä. Mitä kun sä oot Interin siirtynyt pelaamaan, niin oliko Tepsi koskaan vaihtoehto? No ei itse asiassa kyllä silloin, että totta kai silloin pikkupoikana oltiin Vajan kanssa paljon katsomassa Tepsin pelejä silloin, kun oli vain yksi Veikkausliigaseura. Tuli paljon sitä seurattua silloin, mutta sitten se jotenkin meni aika luonnollista kautta, kun oltiin koulukavereita Patrick Håkanssin kanssa, omistajan pojan kanssa, ja sitä kautta sitten niin hommat lähti jossain vaiheessa vähän kulkemaan eteenpäin. Ja niin sitten 16-vuotiaana muistaakseni, niin päädyin sitten tänne. Joo, pakko kysyä tuosta Kaarinasta vielä, niin pelasiko siellä semmoisia liigapelaajia tai pelaajia, joita me voitaisiin tietää, tai futiskansa voisi tietää? No Henriksson Janne, ketä nyt pelaa VPS:ssä, hän on pari vuotta nuorempi, mutta sieltä hän on kotoisin. Ja sitten maalivaisista muita niin oli Paattakaisen Tommi, ketä pelasi myöskin liigaa Tepsin riveissä. Ja sitten samassa jalkapallojoukkuessa pelasi muuan Mika Viinanen jääkiekkoilija, ketä on kiertänyt Suomessa monta joukkuetta ja myöskin ulkomailla tehnyt uraa, niin he nyt tulee ensimmäisenä mieleen. Minkälaisia nuo vuodet oli Interissä ja minkälaista Interin toiminta oli silloin, kun sä siirryit edustusjoukkueen rinkiin, koska joukko oli kuitenkin aika tuore vielä liigakartalla? No oli joo, mutta toisaalta mä olin itse suhteellisen nuori silloin, että en mä hirveästi miettinyt niitä asioita. Että oli ammattimainen seura, kaikki hoidettiin hyvin ja hoidetaan edelleenkin hyvin, mutta se oli niin kova juttu ja oli niin nuori silloin, että ei sitä niin kuin hirveästi siinä vaiheessa niin kuin miettinyt niitä asioita. 2001 olit Charltonin testissä Englannissa, niin minkälainen kokemus se oli? No se oli hyvin mielenkiintoinen kaikin puolin, että se oli olisiko ollut joku 2-1 maaottelu ja siellä oli jotkut scoutit sitten tykännyt näkemästä ja kävin viikon verran siellä, että se oli ensimmäinen kerta, kun mä kävin testissä ikinä missään, että se oli tosi paljon meni kyllä niin kuin jännittämisen piikkiinkin siellä, että ei se ihan nappi se reissu mennyt, mutta et kokemuksena tietysti niin hyvä ja tiesi vähän, että millaista se meininki vähän niin kuin suuressa maailmassa kautta isommassa jalkapallomaassa on, että mitä se niin kuin vaaditaan. Että en mä ollut niin kuin jälkeenpäin, vasta periaatteessa paljon myöhemmin, niin tajus sen, että varsinkaan niin kuin henkiset ominaisuudet, ne ei ollut lähelläkään sitä tasoa, mitä olisi tarvinnut olla, että olisi päässyt eteenpäin ainakaan siinä vaiheessa. Tuommoista reissut varmaan motivoi ainakin liigakentille sitten. Kyllä se näin on jo, että siinä oli pari ensimmäistä kautta, niin ensimmäinen toinen kausi oli kohtalaisia, mutta sitten tuli vähän tämmöisiä syöksyjä sitten, että oli vähän vaikeampaa ja näin päin pois, mutta sieltä sitten aina noustiin. 2007 sitten siirrytty Ruottiin Allsvenskanin Halmstadin joukkueeseen, niin oliko se tasoero suuri Allsvenskanin ja Veikkausliigan välillä silloin? No
en mä nyt sanoisi, että se ihan niin kuin, ei se mikään hirvittävän suuri ole, mutta kyllä se niin kuin jotenkin niin tuntui, että tempoa oli jollain tapaa enemmän ja kyllä se niin kuin, jos muisteltiin sitä ensimmäistä liigaottelua täällä 99 Jatsia vastaan, niin yhtä lailla muistelin lämmöllä sitä ensimmäistä peliä siellä, koska sitten yhtäkkiä niin oli Henrik Larsson oli vastassa Helsingborgin joukkueesta, niin se oli tosi kova elämys ja oli kotiottelussa oli varmaan 8000 ihmistä pienessä kaupungissa ja se kulttuuri ehkä niin kuin on se suurin ero nyt, mikä tulee ensimmäisenä mieleen siitä. Oliko seuraajan niin kuin toimintatavoissa hirveästi eroa, kun vertaa Interiä ja Halmstadia sitten? No ei nyt varsinaisesti, että kyllä mä nyt sanoisin, että täällä niin kuin sanoin aikaisemmin, niin on asiat hoidettu hyvin ja on niin kuin pelaajan on tosi hyvä olla sille, että tietää monta muuta joukkuetta, missä asiat ei välttämättä ole niin hyvin, niin täällä on tietysti se ollut hyvä turva, että kyllä sielläkin asiat hoidettiin hyvin, mutta olisi ne voinut aavistuksen paremminkin hoitaa. Samana kautena sä loukkaannut myös, siinä taisi mennä kausi aika pipariksi. Joo, se oli silloin oli kausi mennyt tosi hyvin ja siinä vaiheessa niin johdettiinkin sarjaa vastoin kaikkia odotuksia, että se oli hyvä ja jännä aika, muutenkin oli saanut vähän jalkaa tuohon maajoukkueen oven väliin ja näin poispäin, mutta sitten oli ihan perustilanne periaatteessa, mikä ei edes ollut mitään kontakteja eikä mitään ja hyppäsin keskityspalloja ja kun tuli alas, niin polvi petti alta ja se oli siinä, että sen tajus siinä tilanteessa, että nyt meni pahemmin, että 19 peliä ehdin pelata sillä kaudella ja sitten oli arvio, että 9 kuukautta sivussa ja niillä sitten mentiin, niin se oli aika raskasta aikaa tietysti siihen alkuun, mutta mä en olekaan sellainen luonne, että mä jäin hirveästi murehtimaan, että kyllä mä sen niin kun yritin ottaa mahdollisimman oikealla tavalla ja alkaisin sitten tekemään duunia sen, että tulisi takaisin, mutta kyllä se oli vaikeampaa, mitä oli kuvitellut siltikin. Mitä onko sulla ollut sen saman polven kanssa, että niin kuin jatkossa on ongelmia vai paraniko se siinä sitten ihan kuulella? Kyllä se parani tosi hyvin, että mä tulin Suomeen leikkaukseen, että silloinen tuttu lääkäri, ketä oli Interistä tuttu Jouni Heikkilä, niin halusin tulla sille, että se tuntuisi turvalliselta vaihtoehdolta ja siitä on hänelle velkaa, että hän laittoi sen niin hyvän kuntoon, että vieläkin ollaan tässä ja polvi on kestänyt, että se on tosi, tosi vahva. 2010 sitten me Superettani ja Assyriskan riveihin, niin Suomessa ykkösen, varsinkaan kärkijoukkue, että Veikkausliigan ero ei olisi välttämättä niin suuri. Miten se oli Ruotsissa? No olisin eroa kyllä ja siis ehkä siinä toiminnassa kaikessa niin kuin muussakin, mutta siinä oli vähän se, että 3 vuotta siellä Halmstadissa, niin mulle tarjottiin sieltä 2 vuoden jatkoa ja me vähän niin kuin perheen kanssa, niin kuin, totta kai nyt puntaroitin kaikki vaihtoehtoja, mutta ehkä siinä oli vähän sitä, että haettiin jonkunnäköistä uutta kokemusta vielä, että ajattelin kaskin silleen, että vielä on vuosia jäljellä ja 3 vuotta siellä, niin ehkä niin kuin voisi olla vielä jotain ja otettiin vähän tietoinen riskikin siinä, että miten sitä tulee. Mutta sitten hommat nyt ei mennyt ihan sille suunnitelusti, mutta sitten taas toisaalta niin siellä oli hyvin inspiroiva valmentaja tuolla AIK:sta tuttu Rickard Norling, ketä sitten otti Assyriskan komentonsa ja hän soitti mulle ja halusi mut sinne ja kertoisi visioista ja suunnitelmista ja näin päin pois. Ja kaikki näytti alku aika hyvältä ja meillä oli tietysti tavoitteena nousta Allsvenskaniin ja se oli hilkulla, että me oltaisiin oltu siinä karsian paikalla, mutta ei ihan riitetty ja neljäsiksi sitten tultiin, mutta näin niin kuin tasollisesti niin siellä heitteli taso hirveästi enemmän sit taas mitä Allsvenskanissa, että joku vähän huonompi joukkue Superettan, niin se oli sitten tosi huono. Mutta joukkueena se Assyriskani edusti sellaista jalkapalloa, missä itse tykkää, eli hirveästi niin kuin lyhyt syöttöpeliä ja taitofutista ja näin päin pois. Että hyvä kokemus silti. Jos miettii ruotsalaisia maalivahtivalmentajia ja vertaat Suomen kentille, niin onko maalivahtien työskentelyssä jotain kulttuurieroja esimerkiksi? No ei varsinaisesti. Että toisaalta niin mä oon hirveän pitkään saanut tehdä työtä yhdessä Jani Meriläisen kanssa ja se on ollut hirveän palkitsevaa, koska hän on hyvin inspiroitunut siihen myöskin ja imee uusia vaikuttajia joka puolelta. Mutta sitten taas siellä Halmstadissa niin ensimmäinen vuosi siellä, niin siellä oli Ruotsin A-maajoukkueen maalivahtivalmentaja, tällainen halmstadilainen legenda Lennart Jung, niin hän oli sitten hyvin erityyppinen. Että kyllähän niin kuin osasi potkia persuksia silloin, kun piti ja näin päin pois, mutta se oli niin kuin enemmänkin semmoista niin kuin varmaa perusjuttua, mitä siellä tehtiin. Sitten taas vastaavassa Assyriskassa niin sai hyviä vaikutteita, kun oli argentiinalainen
ex-maalivahti. Sehän oli sitten maalivahtivalmentaja kautta fysiikkavalmentaja. Ja sitten taas tämä eteläamerikkalainen tyyli sitten maalivahtien kanssa niin on sitten huomattavasti erilainen. Et sieltä saa myös niinku hyviä vinkkejä siinä, mutta et kyllä sitä paljon on niinku vaikutteita saanut eri tyypiltä, mutta ei ole niin pitkää kokemusta sit taas niinku sieltä paikallisista valmentajista, että pystyisi silleen niinku vetämään mitään suurempia linjauksia. Että, mutta on se selvä kanssa, että jos miettii Suomessa ylipäätänsäkään maalivahtien tasoja ja missä meillä maalivahtaja pelaa, niin kyllä täällä selkeästi niin paljon asioita tehdään oikein. Kyllä. 2011 sitten paluu kotiin ja Interiin. Oliko sulla mitään muita vaihtoehtoja silloin, kun palasit Suomeen? Siinä oli mahdollisuus jäädä myöskin vielä Ruotsiin, mutta mä itse olin valmis siihen tulla takaisin. Ja sitten täällä meni niin kuin hommat yksi yhteen ja perheen kanssa sitten päätettiin, että tullaan tänne. Mutta ei me oltu mitään ovia silleen suljettu lopullisesti siitäkään, että jos täällä menisi nappi, tai tulisi nappikausi ja näin päin pois, niin voisi ehkä katsoa uudestaan, koska ei mulla siinä vaiheessa kumminkaan ollut vielä ikää kuin se 32, että, ja oli vähän onnistunut tekemään nimeä siellä ulkomailla, mutta sattui meidän summa ja edelleen niin täällä sitä ollaan. Ja oliko Inter täällä Suomessa sitten se oikea valinta ja ainut vaihtoehto? No joo, kyllä se näin on, että kyllä mulla Stefan Hokkasin kanssa niin on ollut semmoinen yhteys aina silloin tällöin ja silloinkin, kun siis nimenomaan silloin, kun olin siellä Ruotsissa ja näin poispäin. Sitten kun se alkoi näyttämään siltä, että me ei nousta sinne Allsvenskani siellä ja kausi oli lähestymässä, niin oltiin myöskin siinä yhteydessä. Ja siinä sitten niin päädyttiin siihen, että näillä mennään. Että tosin niin Håkan se ei ollut siinä vaiheessa ihan täysin vakuuttunut, että mitkä mun motiivit on tulla takaisin, että tarjous vaan vuoden sopimusta, mutta sen jälkeen niin kausi kumminkin meni suhteellisen hyvin ja voitettiin hopeta siinä, niin sit jatkettiin siitä sitten. Tosiaan, oliko Interissä mitään muuttunut silloin, kun olit lähit ja nyt palasit? Siellä oli monta vuotta välissä. No, oli tietysti uusi päävalmentaja ja kyllä pelaajakin oli jonkun verran vaihtunut, mutta kyllä siinä paljon tuttuakin oli. Huomasi tietysti sen, että oli ehkä enemmän semmoista itseluottamusta tullut myöskin sen yhden mestaruuden johdosta ja sitten niin tosiaankin niin kaksi kautta niin kaksi hopeatilaa ja varsinkin se kausi 2012 niin taisteltiin hyvin tasaväkisesti myöskin mestaruudesta, että itse me se loppujen lopuksi hölmöiltiin sitten, mutta kokonaisuudessaan niin ei mitään suuria yllätyksiä. Derby TPS:ää vastaan varmaan aika spesiaalia otteluita maalivahdille ja pelaajille ylipäätänsä, niin minkälaisia fiiliksiä nämä derbyt herättää? No onhan se aina kiva, että tässä meinannut maku mennä jo, että sen jälkeen kun tuli takaisin, niin ei ole voittanut peliäkään heitä vastaan, kun niitä kumminkin vuosien takaa niitä voittoja on tullut, niin kyllä se on kiva, että se saa ihmiset liikkeelle tavallista enemmän ja kyllä se niinku itseä tietysti motivoi ja on niinku piristysruiska silloin, kun se on se ikuisuuskysymys, että miten houkutella lisää porukkaa katsomaan, koska peli on kumminkin on hyvä. Totta kai peli välillä kärsii, kun ottelutahti on mikä on, mutta et jos näistä tepsipeleistä, niin kyllä se vanha klisee kumminkin, että ne on ihan, niin kuin oli se sarjasijoitus mikä hyvänsä, niin vauhti ja vaarallisia tilanteita yleensä niissä tulee tavallista enemmän ja se tunnelataus niissä varsinkin on erilainen ja näin taas viimeis kävi myöskin samalla tavalla. Mites vaikuttaako se valmistautumiseen jotenkin eri lailla, että on derbypeliä? Ei varmaan tarvi mitään motivaatiota hirveän kaukaa hakea. No ei tarvi, mutta ei se sinänsä, niin kyllä me ihan samat rutiinit tehdään joukkueen kanssa ja näin päin pois, mutta et ehkä vähän semmoista muuten semmoista normaalia ne päähän lyö sen pelin ympärillä tietysti on. Minkälainen fiilis sulla on siitä, että minkälainen paikka jalkapallolla on Turussa? No mun mielestä se on hyvä, että täällä on kaksi joukkuetta, koska ei näitä derbypelejä, niin niitä nyt ei hirveästi ole, että tietysti nyt on tilanne naapuriseuralla ei ole mikään paras mahdollinen. Toivon sydämestäni, että he saa asiat järjestykseen ja jatkuu pääsarjan jalkapallon kahden joukkueen kanssa, koska kyllä tänne kaksi joukkuetta mahtuu. Muuten puitteethan täällä on ihan loistavat ja hieno stadion ja näin päin pois, niin ei ole mitään semmoista, mistä voisi valittaa. Minkälaisia unelmia sulla on vielä Interin maalin sulla? No, katsotaan, ei tässä nyt hirveästi näitä vuosia enää jäljellä ole, että kyllä haluaisi taistella vähän eri sijoituksista, mistä tällä hetkellä taistellaan. Että kyllä se niin kuin haluaa nämä viimeiset vuodet, kun tässä mennään, niin haluaa nauttia mahdollisimman paljon ja saada
saada hyviä tuloksia. Tietysti niin, niin menestys tai Suomen mestaruus, niin, niin se, se motivoi ja pitää, täytyy pitää fokus siinä, että se vielä toteutuu. Yes. Kiitos Magnus Paanen haastattelusta. Kiitos. Tsemppiä. Kiitos.